Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään sitten päivitän taas mun lalikajengi ja nyt on aika spesiaalipäivitys. Tää on eka, tää on toka päivitys, kun se on lalikatiimiin. Anteeksi, me päivitettiin ekassa Karvahalin ja Markosista, mutta tänään on vähän kalliimpi päivitys luvassa. Pelaaja, jota varmaan pyydettiin eniten niin kuin päivitettäväksi. Elikkä voitte ehkä arvata vielä hetken aikaa, se on Barsan mies, se ei ole Messi, se ei ole Suores, koska ne ei olisi niinku realistisia, koska ei mulla, tai kyllä mä saisin niihin coinsit, varsinkin Suoresin, mutta myöskin Messiin, mutta siinä ei mitään järkeviä tässä vaiheessa. Mutta se on Barsan uusi hankinta, Usmane Dembele, kyllä. Ostetaan Dembele tänään meidän jengiin. Sitten mun täytyy miettiä vähän uudestaan, niin kuin mistä mä hommaan coins. Mulla on 145 tonnia, niillä saa helposti vielä Dembeleen, mutta siitä eteenpäin, että mä saan tehty, kun mä koitan tehdä päivitysjaksoja niin kuin päivittäin tyyliin, mulla on transferistolla paljon kamaa, mutta nää on niinku treidausta varten, että mitä mä sitten teen? Mä en oo täysin varma, mutta ei murdita sitä vielä liikaa. Tänään ostetaan vaan se Dembele. Se on nyt tässä se pääasia. Ja sit sen jälkeen itketään, jos ei oo coinsa ja niinku mihinkään muuhun enää. Mut hei, jos sä dikkaat näistä videoista, mun mielestä on mahtavaa, että mä ostan Dembeleen tähän jengen, se mitä te pyysitte myöskin paljon, niin jätä tähän videoon myös tykkäys. Oisko vaikkapa 700 tykkäystä tämän videon niinku tykkäys target? Kokeillaan sellaista, ja jos oot vielä uusi tällä kanavalla, niin liity mun tilaajien joukkoon tilaamalla se kanava tosta alta. Niin simppeliä se on, ja kun oot tilannut, muista painaa sitä kelloa, koska tilausboksit ei oo yhtä tasaisia kuin mun julkaisu. Tahti. Niin kuin mä tässä parin kertaa jo parissa videossa aiemmin maininnut, erittäin totta hauskana läppänä, paitsi se ei ole läppä, se on täysin fakta, että tilausboksithan ei läheskään kaikilla toimi kovinkaan hyvin, ja se on tosi ikävää, mutta se on asia, millä mä en voi oikeasti tehdä mitään muuta kuin räntätä siitä ja pyytää teitä pistämään ilmoitukset käyttöön. Mitään muuta en voi oikein tehdä. Eli Dembele on saatte 75 tonnia, se on tosi paljon 83 reitteet pelaajaksi. Varmasti tähintä tulee joskus tippumaan, mutta hei, niinhän tyylin kaikkien pelaajien. Okei, esimerkiksi kaikkien informi, niittenhän tämä ei kyllä tipu koskaan melkein. Mutta joka tapauksessa, täällä on niinku kysyntää kyllä paljon, että ei se nyt tuu silleen niinku, jos tää on nyt 75k vaikkapa, ei se ole ensi viikolla 50k, vaan sille ehkä, että se tippuu vaikkapa niinku ensi viikolla 70k, sit 65k, ei se ehkä tipu edes noin nopeasti, tai se voi hyvinkin noustakin, ei sitä tiedä tarkalleen minne nämä hinnat menee. Pointti oli vaan se, että näin halusta rating, tai niinku näin low rated pelaa kuitenkin loppujen lopuksi päkätään jonkin verran. Mä en oo päkännyt Dembele valitettavasti vielä kertaa, koska kyllä se varmaan joku kaunis päivä tulee. Sit kun se on 10k, niin varmaan silloin paketista, mut tuskin sitä ennen. Mut niin. Sinänsä tää ei oo ehkä kaikkein fiksuin ostos, mutta tää on mielenkiintoinen ostos. Tää on paljon parempi kuin Iñaki Williams. Täällä on ne tupla 5 tähden, ja tätä parempi sitten La Ligan tiimeihin, ainakin niinku statsien puolesta on seuraavaksi on Bale, ja sit tulee totta kai Messi kalleimpana tonne oikeeseen laitaan. Ja vertailun vuoksi Gareth Bale, se on sellaiset 500k, no itse asiassa aika tarkalleen. Ja haluatteko kuulla jännän jutun? Mä en oo ikinä päkännyt Gareth Baleä missään. Ehkä kun FIFA 12 mä oon saattanut päkätä, mä en muista sitä, koska se on silloin niin kuin silleen tunnettu, sillä ei ollut mitään korkeata reitingiä, mutta siis ikinä, vaikka FIFA 14, 15, 16, 17 tai 18, mä en oo ikinä päkännyt Baleä. Mä oon päkännyt Ronaldon, mä oon päkännyt Messin, mä oon päkännyt Suoresin, kaikki muistaa Tot Suoresin. Normi Suoresin mä en oo kyllä päkännyt itse asiassa, mutta Tot Suoresin on, ja siis mä oon päkännyt melkein kaikki muut parhaat. Mä oon käynyt Neymarin ja tälleen, mutta ikinä Gareth Baleä, ainakaan yli 85-sena, ei oo tullut paketista. Ikinä mä en oo niitä Walesin lippuja, ei oo vaan tullu. Et jos tänä vuonna tulisi kenties Bale jopa paketista, mä luotan siihen. Joita senkään takia mä en osta sitä vielä. Ja sit jos Messi oli muistaakseni joku noin 1 000 000 coinsia vai? Aika tarkalleen, vähän reilu 1 000 000. Ei se mitenkään älyttömästi ole silleen niinku, mulla on klubin arvo joku 2-3 milliä, mut kun mä koitan rakentaa täältä, ei nyt voi sanoa pohja tai mikään Dembele on mikään niinku roskapela tai mitään, mut niinku sille vähän heikommista pelaajista sit niinku lopuks tossa, tai ei lopuks, mut tossa niinku muutaman kuukauden päästä ehkä ostaa ne messit ja rollet, ja sit kun mä oon ostanut nää kaikki tyylin parat normikortit, jos kaikki meidän suunnitelmien mukaan niinku on säästänyt ne klubiin suurimmassa ainakin, niin sit siitä alkaa niinku ostelemaan näitä totyjä. Mitä nyt onkaan upgradea normikorteista. Että tää on mun plääni tavallaan tässä. Eli lähtee liikkeelle tästä hyvistä pelasta, mitä kaikkein parhaimmista. Tosin mä astin esim. Just viime päivitysjaksossa ylipäätänsä, niin kun mä päivitin valioliikan David de Gean. Se kyllä on valioliikan paras veska. Mut siis, mitä Messiä tai Rolleja, vaikka mulla olisi varaa molempiin tällä hetkellä. Olisiko yhteensä? Kyllä mä saisin molempiin massit kasaan itse asiassa. Niin silti mä haluan niihin niinku heti upottaa. Se jos ei edes tyhmä ratkaisu, nimittäin niitä hinnat on aika
tai ne tuskin tippuu tässä hetkeen käytännössä yhtään, koska ne on niin haluttua kamaa. Mä koitan snipata Tempelen tossa, no okei, okay, se ei onnistunut. Koitan tosta siis tonni halvemmalla snipata Tempelen, ja tota, palataan asiaan sit kun se on onnistunut. Ehkä tulee vielä halvemmallakin, esim. Marsialin mä sain puoli vahingossa 15 koo halvemmalla, kuin mitä se halvin oli. Mutta Dempelessä mulla riittää niinku tonninkään, kunhan vähän alennusta saa, niin tota, se on ihan vörttiä tässä, vähän aikaa etsiskellä. Ja noin, sit tuli meille eka Usmein Dempel 71,5 tonnia. Tosin se on taas kerran muokattu RV-ksi, samoin kuin Carrascossa. Se oli muokattu RV-ksi valmiiksi, ja tavallaan se on niin normisti hyvä, koska Dembeleen normikortti on RM. Eli jälleen kannattaa nostaa toi RV-ksi-muokkaaminen, se hinta jotain tonnin paikkeen, tai niin kuin tonnin enemmän mä arvioisin. Mut kun meidän tiimi on 4231, niin en mä siinä tarvi RV-dempeleä. Se on silti ihan fine, että viimeistään niin kuin managerin kanssa ja lojaltin kanssa se on ainakin 10. Taitaa olla nyt hetken aikaa ysillä. Tota, Iñaki Williams lähtee myyntiin, että niin kuin mähän yleisesti koitan pitää pelata, mutta jos joku Williamskin. Tuosta ei sitten kyllä paljon saakaan, mutta sen käyrä on silti yleisesti alaspäin tällä hetkellä. Että tota, ihmiset alkaa pikkuhiljaa jo päivittelemään Dempeleihin ja Baleihin ja Messeihinkin, joilla on varaa. Niin tota, Williams on niitä pelaajia, joiden hinta ei tule silleen niin kuin ainakaan kovinkaan, no, kun se ei ole nytkään ylhäällä, mutta siis se ei myöskään tule olemaan koskaan todennäköisesti mikään kauhean korkea. Tässä olisi ollut muuten hyvä diili, mutta se totta kai meni, että niin kuin, se olisi pitänyt snipata ihan tossa niin kuin sillä sekunnilla, kun se tuli markettiin. Mä vaan etin hinnan, millä Williams myy, en sen halvinta, vaan sitä, millä se oikeesti myy. 4100 myy ihan helposti vielä, koska 4,2, joo, ihan helposti myy, niin koitan 10 minsan sisään, 4,3, pistetään 4,2, sit se myy varmasti aika nopeasti. 4,3 vähän siinä rajoilla, että viimeisessä tokalla listauksessa se kyllä myis, ja tavallaan olisi fiksua pyytää sen verran, mutta mä kuitenkin unohdan sen muuten, ja se on 100 coinsia muutenkin, niin sinne on nyt Williams listattu. Tein siitä vähän voittoakin, että ei ollut iso ongelma, vaikka sen ostinkin tavallaan pari jakson ajaksi. Mut noin, Usmein Dembele on nyt sitten siellä, ja sen kemi on nyt 9, ja tosissaan kun 10 peliä vaan pelattu Dembele, sit se on full chemistry. Miksi tulee taas Laliga-tiimipäivitystä, että meillä oli nyt viimeksi valioliikasta ennen Laliga, nyt taas Laliga, mihin Calcio A jäi, niin se ei todellakaan unohtunut, mutta se vaan, että Laliga-tiimi on tavallaan mun niin sanotusti heikoin tiimi materiaaliltaan ja uusin tiimi, niin mä pitän tätä nyt silleen niin kuin vähän nopeampaa. Ehkä ensi päivitys on taas Calcio A:ta. Mä voin nopeeta näyttää sen Calcio A-jengi. Täällä on taas tyhjiä spotteja, koska tradeaus, mutta te tiedätte kyllä, että tähän kuuluu Partsakle ja tähän Quadrado, niitä ei oo myyty, ne vaan transferlistalla. Mut niinku tää on jo silleen aika hyvä Calcio A. Et jotain Chiellini ja Alexandro, tällaista päivitettävää on vielä Nainkolan, se on yli 100 tonnia. Dybala mä en tiedä meneekö se tähän, siis Dybala on kyllä huikea pelaaja, mutta en tiedä haluanko mä korvata Higuainia ainakaan vielä, että se on 90 pelaa, vittikö sitä penkittää, ja Litti vähän sama homma, et, ja plus Dybala on tosi kallis, et se ei oo mun niinku mikään ykköstarketti, varmasti tuu joskus ostamaan, mutta ei oo vielä mikään kiire Dybalalle kuitenkaan. Tsekataan tuttuun tyyliin noin päivittäiset tavoitteet, eli toi Keepin Fit, mä saan sen jo aiemmin täyteen 350 coinsia, Keepin It Clean Online, eli nolla peli voitais koittaa pitää, tänään saata sieltä. Bundesliga se ei onnistu, Bayer Squad Fitness, okei, ostetaan se, ja chip, tee 3 chippimaalia, toi olisi niinku, toi olisi hyvä tarkoitti, jos mä pelaisin enemmän pelejä tänään kuin yhden, paitsi itse asiassa spoileri, en tiedä kumpi tulee ennen tää vai se, mutta mä kuvaan tänään myöskin Snipux vastaan tilaajat jakson ensimmäisen sellaisen, niin katsotaan jos tulisi tilaajakin vastaan chippimaaleja, meinaan mä en usko, että tässä yhdessä pelissä tulee 3 chippimaalia. Että toi tarkoittaa enemmän niille, jotka pelaa niinku monta peliä päivässä, mutta mä pelaan aika usein itseasiassa vaan yhden pelin päivässä, se vähän riippuu. Tai niinku Ultimate-tiimiä, nyt kun mä oon kuvannut Journeyta myöskin. Mutta tota, mä tästä lähden etsimään halvinta Squad Fitnessia sille, että siitä saa vähän voittoa ja otan sen tavoitteen tosta täyteen vielä. Eli noin, tosta Squad Fitness haltuun, se on nyt ostettu. Mä lihtan se 700 coinsia, sit tulee se joku 10 coinsia about verojen jälkeen voittoa. Ja pieni voitto tosta ja sit se tavoite täyteen. Toi on aika usein on tehnyt ton saman kuvion jo, mutta se nyt on täällä tavoitteissa usein, niin kyllä se kannattaa kleimata tosta. Ja tää tämmöset 350 coin, se tyhmähän tollanen olisi niinku jättää ottamatta. Helpot rahat talteen, ja näistä mulla on kaikki muut tehtynäkin paitsi tää. Ja tätä en tiedä tuleeko täyteen, edes pelaanko Squad Battlesia. Joo. Tää kitti oli ihan kiva, tai kitit, et sai selatteet niinku tosta. Tykkäsin kyllä tuo, niinku tommonen vähän erilainen palkinto. Niin, mennään tuohon Laliga-tiimiin kuitenkin. Eli palataan tänään jälleen kerran yksi peli seasonsia. Viime jakso oli jopa yllättävän decent gameplaytä, niinku puhun nyt sen takia, että niinku moni on ollut niin yhteen suuntaan pelejä. No okei, kyllä mä senkin voitin kohtuullisesti, mutta siinä tuli niinku paljon maaleja molempiinkin päihin.
Joten se oli ihan hauskaa. Katsotaan miten käy tänään. Me ollaan siis 7 divarissa ja vielä ollaan voitettu kaikki. Rekordi oli joku, oliko se 15 vai 16 vai jotain 0 ja tälleen. Ja mun pitäisi myydä myöskin kohta mun squad fitnessejä, että mä en käytä niitä yhtään. Mä teen bronze pack metodia jonkin verran ja käytän näitä bronze fitnessejä, mitä mä oon säästänyt sieltä näillä pelaajilla. Sitten mä voin niinku kaikki mun squad fitnesset myydä ja tehdä sillä ylimääräisiä coinsseja. Niitä hinta on vaan nyt niin alhaalla, että mä niinku odotan, että ne nousis vähän, mutta ehkä ne tossa viikonloppu aikana Weekend League aikana myy enemmän. Tää video tulee kaiketi perjantaina, eli silloin Weekend League on jo alkanut, mutta kuvan tätä keskiviikkona. Mä voin tätä näyttää vielä, eli mulla on niinku 123 kultasta, 19 hopetasta ja 54 pronssista. Nämä on kaikki tullut tyyliin bronze pack -metodista, paitsi pari niistä viikoittaisista tavoitteista myöskin. Anyway, lähdetään testaamaan, että miten tää tiimi toimii, miten tempele toimii ylipäätänsä ja tälleen. Et nähdään ihan kohta pelin parissa. Ja päivän vastustaja tulee tässä, ja okei, siellä on ihan melkein jostain hybridiä. Eli on Portugalin liiga, vähän sitten niinku Calcio-aapanat, eli on Sweaty Doompia ja Martins, on Perisic, Parolo, Joao Pereira, ei mikä hitto, Joao Mario jo, mikä Joao Pereira. Vissi onks toi Pitsi, toi Benficaan kaveri, Koulibaly, Manolas, Cancelo, taisi olla, ja olisiko halu perin maalis, mä en nyt en ehtinyt ihan kokonaan tsiikaamaan. Tuolla on mikki päällä, en tiedä onko katsoja, huuteleeko sieltä jotain vai onko toi joku muuten vaan randomisti mikki päällä, mutta aika usein, jos saat tuolla joku katsoja, niin saattaa jotain mikkiin puhua, mutta se nyt ei tätkällä puhu mitään, että jos se heittää vielä jotain sieltä, niin mä sitten laitan kuulokkeen korva ja katon, että puhuuko se mitään. Mutta jos sieltä nyt kuuluu kovaäänisesti jotain, mä en siis kuule mitä, kun mulla ei ole pelin ääniä tässä, niin se kyllä toi Elkatto nappaa nää pelin äänet. Te kyllä tiedätte, jos sit kuuluu jotain merkityksellistä. Tosi mä huon, että monilla on myöskin sanonut, että niillä on vaan mikki jäänyt päälle, mutta ne vaan niinku tyyliin hengittää siihen, se ottaa se mikki välillä siitä vähän ääntä. Että tuolla niinku näkyy sellainen tavalla, että toinen niinku puhuu siihen, niin silloin. Tai sit joku vaan niinku, tiettekö te trollailee, niinku silloin kun mä kuuntelin pelin ääniä, niin aina jotkut laittoi jotain ihan random musiikkia sitä tai tälleen niinku. Koitti vaan tyyliin ärsyttää musta tuntuu, mut nyt kun ei oo pelin ääni, se on ihan fine, voi heittää mitä vaan sinne mikkiin, en mä kuule kuitenkaan. Mut tosissaan jos ne nyt niinku, jos mä kuvaan ja jos ne kauan puhuu, niin kyllä mä sitä aina nopeasti käyn kuuntelemassa, että mitä sieltä puhutaan, että onko just tyyliin katsoja niinku aika usein on sattunut olemaan. Nice! Tässä näin, Ousmane Dembélé, eka kertaa niinku kunnolla pallossa, kyllä se tossa taisi aiemminkin päästä jo vähän pallon kanssa kosketuksiin. Siellä on, mikä toi syöttö? Mun piti laittaa Litille suoraan, siihen vähän kuivu sellainen nopea hyökkäyksen paikka, kun meni ihan väärälle äijälle. No anyway, tästä uutta, Gamero osa, tuttua juttua. Mä olin sanonut, että tää gameplay on vähän tylsää, mä oon sitä perustanut nimenomaan, että mä haluan niin kuin tavallaan näyttää jokaisen seasons-matsin, mutta mä myöskin niin kuin koitan laittaa näihin paljon muuta näihin jaksoihin kuin pelkkää gameplaytä. Että just niin kuin tiimit päivittyy, vähän erilaista puhetta erilaisista jutuista riippuen, tottakai vähän niin kuin, että mikä jakso on kyseessä, välillä vähän treidausvinkkejä ja tälleen, mutta sieltä äijä pääsee myöskin koklaamaan. Ilmeisesti osui johonkin ja siitä sitten lens suoraan katsomaan, mutta yksi oli todellakaan tässä pelissä vielä varma, mutta tää tilanne on ilmeisesti hyvä, että saisin sen nollapelin, mutta ei se onnistu, kattokaa, ei se onnistu. Tyylin ainoa, miten mä saan nollapelin tässä on Park the Bus, silleen se voisi onnistua. Wow. Okei, kaksi paikkaa, kaksi maalia. Ei siinä, äijä on kliininen. Anteeksi, ei se nyt kaksi paikkaa, sillä oli aiemminkin tossa. Just ennen kuin se teki se eka maali, niin ihan hyvä paikka, mistä just tuli kulma ja siitä tuli maali. Marcos Parolo iskee 2-1. Okei, tänään me saadaan ehkä hyvinkin haastetta. Okei, äijät, nyt viimeistään sitten ruvetaan pelaamaan. Kun näin Seasons gameplays on aina sanonut vähän silleen niinku, ottanut vähän tuntumaan, että onko tää nyt mikä tai minkään tasosta tällä kertaa tää gameplay. Että tässäkin mä menin johtoon 12 minuutin kohtaa, tuli vähän sellainen fiilis, että joo, tää on taas näitä pelejä, mutta ehkä tänään tuleekin haastetta. Katsotaan. Tässä nyt Carrasco, otetaan siitä syöttö pois ja siellä on sitten Kevin Gamero. Gameron toinen maali on siinä. Carrascolta hyvä kuljetus ja hyvä viimeistely on myöskin Keviniltä. Sieltä Litmanen pistää pujuista Carrasco ja nyt se on jälleen kerran meikäläinen palannut johtoasemaan. Jani Carrasco aiemmin syötti Kevinin maalia, nyt sitten myöskin itse maalaa. Litiltä kaunis tarjoilu, nimenomaan tuota pujuista syöttä. Kyllä se Litmanen vaan, vaikka enemmän tehnyt mulla maaleja selkeästikin, mutta kyllä se tarvittaessa osaa myöskin
olla se niin kuin, pelirakentaja tässä ja niin kuin luoda niitä paikkoja myöskin muille. Ja siihen päättyykin sitten eka puolika. Jälleen kerran ollaan nähty ihan semisti maaleja, että 5 maalia puoliaikaan. Tässä on statsi, tosi tasainen vääntö tähän mennessä, että vielä miten tahansa voi tää peli päättyä. Mulla oli pallohallinta, verot käytännössä tasaan ja johdan 1 maalilla, mutta niin kuin sanoin, todellakaan vielä mikään ei ole varmaa. Toi on luonut hyviä paikkoja, mä oon luonut hyviä paikkoja, molemmat myöskin niin kuin tehnyt muutama maali niistä paikoistaan. Ja nyt on sitten Gamero läpi. Pitäisikö ottaa Sweat, jos ei Litti tuu mukaan tarpeeksi? Tehän sitten itse. Mä ajattelin, että jos tuo Litti olisi vaan niinku seurannut ja niinku olisi voinut syöttää siihen tyhjien, mutta ei. Gamero viimeistelee itse hattutempunsa. On tää Gamerokin kyllä niinku suhteessa hintaan aivan älytön veijari, että hintaa se vähän yli 10 000. Ihan tosi hyvät statsit ja myöskin niinku pelissä tuntuu tosi vihkeältä ja hyvältä viimeistelijältä. Mutta mitä oiskaan peli ilman Litmasen maalia nimittäin? Ei ollenkaan mitään. Sieltä! Oi. Jari Litmanen jälleen kerran spessulla vedollaan. On tää vaan niin kingiäijä. Ja te tuutte näkemään, kuinka Litmanen johdattaa meidät niinku divarilta aina vaan ylöspäin. Ja katsotaan, koska tää Jarin meno hyytyy vai hyytyykö ollenkaan. Varmaan ton versio on ehkä silloin, kun se 90-versio tulee ulos. Täytyy katsoa, että miten se saa hommattua, mitä se maksaa ja kaikkea tällaista. Vähän sääli ehkä silloin, kun lopu tosta 88 mennä. Mulla on varmaan silloin aika hyvät tehot tuolla, mutta niin kun, kyllähän 90-retet suomalainen pitää melkeinpä hommata, mutta se on sitten vasta niin kun tulevaisuuden suunnitelmat. Sitähän nyt ei vielä ole julkaistukaan edes. Ja Litti vaan painaa. Onko se 6-2? Nyt olisi aika chippimaali, kyllä. Meillä on nyt 1/3 chippimaalista täynnä. Jos tulisi vaikka toka chipimaali vielä tässä pelissä ja sitten 1 tilaajaa vastaan, no olisiko mahdollista? Ei tiiä. Katsotaan. Nice. Dembele. Kyllä. Sieltä tulee debutantti. Dembelellekin se eka maali. Nyt se on taas 7-2. Kyllähän tääkin peli loppujen lopuksi repes niin kuin ne hyvin usein tuppaa repeämään näissä aladivareissa. Ja onnistun sit päästään näköjään maalinkin vielä. On se vaan melkoista. Mä höpötän, että tää on niin kuin mennyt vähän kiinnostus, että mä päästän vielä maalinkin. Ihan sama. Gelson Martins. Anteeksi, toi on Seidu Dumpea. Martins teki ton ekan, katoi vaan tolle ekana. No tehdään mekin sit 1 maali tästä aloitusta. Olisiko Jarille se hattutemppu vielä? Eihän tässä pelissä nyt juurikaan pointtia ollut muuta kuin, että mentiin taas kerran 1 matsi eteenpäin. Ja kohti, tai divare, niin no näitä niin sanottuja tylsiä matsia päästään tässä koko ajan vaan eteenpäin. Sitten ehkä jossain vaiheessa mä oletan, että tulee kovempakin vastustaja myöskin Seasonsissa. Ja siihen päättyikin sitten tämä matsi. Perushöttöä. Tällaista tää gameplay tällä hetkellä on. Jari Litmanen, Gamero hattu, peruskauraa siis. Molemmat 10.0, molemmilla tehot 3+3. Ei yllätä varmaan juuri ketään. Tosta nyt sitten 2007 divarissa. Ei sen kummallisempaa. Mä koitan, jos mä ehtisin jossain vaiheessa ehkä pelaamaan pari peliä tai ainakin yhden pelin silleen niin kuin eteenpäin Seasonsia kuvaamatta, että päästäis vähän ehkä nopeampaa näitä. Anyway, eipä tässä oikein muuta. Mitään täskeä ei tullut täyteen. 1 chippimaalin mä sain tosissaankin. Näkyyköhän tästä muuten silleen, että kuinka monta kautta? Joo, ei. Jos tässä näkyy vaikka 1/3, mutta ei. Että se pitäisi itse tavallaan niin kuin arvioida, mutta kyllähän toi chippimaali oli se yksi ihan selkeästi. En usko, että ei mun tilaaja vasta tänne myöhemmin 2 chippimaalia, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Päätellään kuitenkin tää jakso tähän. Ostettiin se Usmanin Dembele, mitä tosi moni teistä pyysi. Kuka voisi olla seuraava Laliga-päivitys tähän tiimiin? Onko se kenties Varane tohon Laporten tilalle? Nimenomaan Laporten. Umtiti mä haluan korvata, se on biisti ja tälleen. Kuka se on? Kertokaa ihmeessä kommenteissa. Ronaldo, Messia on turha ehdottaa, tai Suoresia, tai oikeastaan Griezmannia. Niihin nyt ei vielä varmaan ole varaa, ellen satu voittaa Lotossa. Mut hei, jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!